aloitetaan ja katsotaan vähän, mitä asioita sulla on tärkeitä ja sitten mietitään, miten niitä voidaan saavuttaa. Ja sähän kerroit, että niin kuin yksi asia, mitä sua askarruttaa, että tietysti tanssijan ura on niin kuin jonkun verran takana ja hieno asia se, mutta tietysti jos jossain vaiheessa joutuisit lopettamaan, että miten pärjäisit taloudellisesti sen jälkeen. Kyllä. Ja sitten toinen asia, mistä keskusteltiin, että tietysti lapselle pesämunan rakentaminen on toinen asia, mitä olet miettinyt, että olisi tärkeää aloittaa hänelle säästämistä. Joo, nimenomaan. Se, että säästetään, se, että varaudutaan asioihin elämässä, sehän tietysti antaa vapauden sitten toimia, sitten kun tilanteet tulee vastaan. Ja tässä tosiaan nähdään kolme eri tapaa, eli mitä enemmän sitä riskiä ollaan valmiit ottamaan sijoituksissa, sitä enemmän tietysti sitä tuottoa voidaan saada. Ja nyt kun me puhutaan pitkän ajan säästämisestä, eikö ole niin, että lapsessa on vasta 4-vuotias ja tanssiuraa todennäköisesti on vielä ihan reilusti jäljellä, 20-30 vuotta jäljellä. Eli silloinhan tietysti tuommoinen suurempi riskikin on oikeutettu. Sitten tosiaan se eläkeaika on semmoinen asia, mitä nyt on puhuttanut ihmisiä tosi paljon. Että et ole ainoa, joka on sitä olet miettinyt. Ja tosiaan nyt tässä vaiheessa, kun sulla on vielä todella pitkä työura todennäköisesti edessä, on tosi hyvä hetki varautua siihen, että ruvetaan säästämään. Koska me tiedetään, että eläkeikä nostetaan jatkuvasti. Ja tässä tosiaan, kun katsotaan sun luvuilla, tuossa aikaisemmin sulla olisi ollut mahdollista jäädä eläkkeelle noin 66-vuotiaana. Ja nyt tässä tämän uudistuksen myötä se on noin 69 vuotta, jolloin olet jäämässä eläkkeelle. Eli tosiaan, toki sun urahan ei välttämättä samalla lailla, että sulla sitä eläkeikää ei samalla lailla voidaan katsoa ehkä kuin sellaisille ihmisille, joka perinteisesti käy töissä, mutta kuitenkin se on se. Kuulostaa hurjalta tuo 69. Joo, mä laskin, että se on vuosi itse asiassa 2045, jolloin olet varmaan siirtymässä tuosta työelämästä pois. Mutta se on mahtava mahdollisuus myös sun kohdalla. Ja tosiaan nyt kun katsotaan tässä se 200 € kuukaudessa ja 27 vuoden ajan, nähdään, että itse asiassa siihen on mahdollista päästä ihan 185 000 €. Ja sitten tosiaan tuossa tämä valkoinen viiva jatkuu siitä eteenpäin, kun oot jäämässä eläkkeelle. Ja siinä mä oon taas laskenut, että noin 1 000 € kuukaudessa voisit nostaa siitä. Ja silti nähdään, että se on hyvin loiva. Eli siinä on kerinyt jo ne tuotot olemaan. Ja ne jatkaa sitä tuottamista myös siinä vaiheessa, kun sä olet jo nostamassa ne rahat. No toki myös, kun tästä nyt puhutaan niin pitkän ajan suunnitelmasta, se epävarmuus kasvaa. Eli näet, että täällä tosiaan niin kuin se yläreuna on niin paljon korkeammalla kuin tuolla aikaisemmin ja sitten alareuna hyvin paljon matalammalla kuin aikaisemmin. Eli tosiaan tämä vaihtelevuushan lisääntyy, mitä enemmän on epävarmuutta ja mitä pidempi on aikaista, enemmän on sitä epävarmuutta. Ei me ihan tiedetään, miten ne sijoitukset menestyy ja miten niillä menee silloin 40 vuoden päästä. Näin. Eli, ja sitten sama juttu täällä, eli tosiaan tässä taas, jos aloittaisit säästämään 300 € kuukaudessa, tässä nähdään, että se säästetty summa silloin vuonna 2045 voisi olla jopa 250 000 €. Ja sitten taas se nosto, siinä nähdään, että se itse asiassa loivenee huomattavasti vähemmän, koska tietysti sulla on siellä enemmän sitä säästöä aikaiseksi. Se 1 000 € vaikuttaa siihen vähemmän kuukaudessa kuin pienempään summaan. Ja tämä on siis nimenomaan nyt sitä, että tämän pystyy myös laittamaan sitten, että jos mä säästän tuon 300 € kuukaudessa, niin sitten jos mulla on jotenkin silleen hiljaisempaa työmarkkinoilla, niin sitten mä pystyn laittamaan tauolla. Sä voit, joo, tässä puhutaan vapaaehtoisesta säästämisestä, eli tosiaan vapaaehtoinen tämä koko homma on. Mutta toki, jos tilanne on suinkaan semmoinen, että pystyt säästämään, ei kannata lopettaa, koska sitten tosiaan sul katkee se koko säästämissuunnitelma. Mutta tosiaan niin kuin mä puhuin, että ensiksi mä hakisin apua siitä, että me perustettaisiin sul semmoinen varapotti, mihin sä tavallaan kerrot, että ensiksi, että tavallaan se vaihtelevuus ei ole niin suurta, riippuen siitä kuukaudesta, onko enemmän töitä tai vähemmän. No tässä lapsella säästämisestä taas sanoit, että on vähän ennakkosäästöä ja laskin täällä, että jos laitettaisiin ne varat, mitä on jo säästetty, plus sitten säästäisiin 100 € kuukaudessa. No jos vaikka
13 vuotta, hän täyttää 17 vuotta siinä vaiheessa, jos vaikka valmistellaan ajokortti tai muuten, että tarvitaan sitä rahaa. Eli tämäkin raha on koko ajan käytössä käytännössä, mutta totta kai taas se jatkuvuus mahdollistaa sen, että saadaan se hyvä hajautus ja myös se potti kasvamaan suunnitelman mukaisesti. Eli täällä nähdään, että tosiaan tämän 13 vuoden aikana se kokonaissäästö, eli se raha, oma raha, mitä sinne on laitettu kaikki kaikkiaan, on 20 600 ja tuoto siitä on 13 400 euroa. Eli yhteensä tosiaan tämän potin arvo voisi olla 34 000 euroa, eli aika mukava pesämunä ikäni. No on. Tuossa toki tuotoista aina menee vero. Vero, niin vero, että se todellinen potti on hieman pienempi, mutta kuitenkin. Mutta ihan mukava summahan se. Kyllä, todellakin, jos ajatellaan, että elämä pitää aloittaa ja miettiä niin kuin vaikka vuokravakuutta tai ajokorttia tai muuta, että siellä on mistä ottaa. Joo, Jani. Miltä tämmöinen säästämisen suunnitelma kuulosti? Miltä kuulosti se itselle säästäminen ja eläkepäivillä varautuminen ja miltä lapsille säästäminen? No nyt kun sai tähän tämmöistä niin kuin opastusta, niin aika selkeä tähän tämä nyt loppupeleissä sitten kuitenkin on. Mm-hmm. Ihan kyllä voi sanoa, että hyvältä kuulostaa. Eli tässä tapauksessa nyt tehdään näin, että mä teen sijoitussuunnitelman ja ehdotuksen sulle valmiiksi. Mm-hmm. Valmiiksi sekä omista säästöistä että lapsille säästämisestä. Ja eikö niin, että sinähän sijoittajana sä sanoit, että on tärkeää, että me sijoitetaan, että me tehdään sun puolesta sen työ, eikö niin, että vai kiinnostaako sua, että jos me opastetaan sua, että sä itse lähtisit sijoittamaan? Niin, siis, niin. Mitä se niin kuin tarkoittaa sitten se, että te sijoitatte niin kuin mun puolesta sitten, että mulla on niin kuin raha? Kyllä. Eli kaikista helpoin tapahan toki on, jos haluaa sijoittaa, mutta ei oikein niin kuin tiedä, mihin sijoittaisi, että me hoidetaan koko homma. Eli käytännössä sä pidät huolta siitä, että sulla on rahaa tilillä ja me tehdään se sopimus nyt tässä. Ja sitten kuukausittain sulta lähtee tietty summa sinne tililtä ja se lähtee sen mukaisiin sijoituksiin, mitä tässä yhdessä sitten katsotaan ja päätetään. No toinen vaihtoehto on, meillä on tosiaan paljon uutta ja ihmeellistä tullut ja uusia palveluita. Ja tosiaan meillä on myös mahdollisuus tukea sua siinä sijoittamisessa. Eli siinä tapauksessa me taas tehdään näin, että me tehdään sopimus valmiiksi. Ja siinä edelleenkin sä pidät huolta, että on se raha, mitä sijoitellaan. Mutta sitten tosiaan me lähetetään sulle sellaisia impulseja, viestejä. Ja niitä hyväksymällä sä hoidat sen sijoittamisen. Eli sä voit osallistua siihen huomattavasti enemmän. Ja sitten se vastuu tavallaan siitä, mikä se lopputulos on, enemmän sulle. Niin justiin, joo, ymmärrän. Mikä niistä susta kuulostaa, kuinka hektinen sun arki on? Sitten kun töitä on paljon? No sitten on paljon. Eli silloin ei välttämättä kerkeä? Ei välttämättä kerkeä kyllä itse hirveästi siihen niin kuin, sillä lailla paneutuu. Mutta että silloin se kuulostaisi kyllä siltä, että se olisi niin kuin helpompaa, että se on se teillä, niin, kyllä. Teidän vastuulla. No sehän on ihan mahdollista. Ja mehän voidaan myös, nyt kun aloitetaan, ja sitten kun sun kiinnostus kasvaa tähän sijoittamiseen, no siinä tilanteessa me voidaan muuttaa ne suunnitelmat, ja sä voit osallistua enemmänkin tähän sijoittamiseen. Mutta nyt aloitetaan näin, että on kuukaussumma, joka menee joka kuukausi sinne säästöön, ja tosiaan pankki hoitaa kaiken. Eli käytännössä nyt tosiaan mä lähetän tämän tapaamisen jälkeen sulle ne omat sopimukset ja laitan sinne ne summat. Sitten kun sä lähetät mulle verkkoviestin, että miten päin oot päättänyt, että mikä se kuukaussumma on. Silloin mä aloitan sen sopimuksen ja lähetän sulle seuraavat dokumentit verkkopankin hyväksyttäväksi. Tässä sitten mun pitää kiittää. Oli tosi mukavaa tavata ja oli selvästi mielenkiintoista keskustelua, eikö niin? No kyllä oli, että niin kuin selkeytti mun ajatuksia tosi paljon, että vähän enemmän kartalla kyllä kuin tullessa. No tosi kiva. Kiitos. Kiitos.